Ja se olisi Jarkko the Player täällä taas, terve. Tällä kertaa puhumassa. Koska olen ostanut kuullut mikin. Tai no kuulokkeet, jos on taas. Anyway. Ostin HyperXen Cloud 2. On kyllä hyvät. Mutta mä kans löysin tällä teen saven. Niinpä ajattelin katsoa millainen tää olisi. Tässä oli tää heinäpaalityö valmiina. Meillä on 21 tonnia. Ja sitten Samsung oli koloroitu tänne jonnekin. Mä en tiedä minne. Se tuolla. Tuohon vakan pihan kautta niin pääsis sinne. Hienosti. Mitäs meillä on tuulilasia? Noniin, kolahti kyllä kauheasti. Ja kun mä haluun sen puhlime. Kiitos. Täältä pihasta vois tuolta. Niin, lähettäkää mulle kommentteja. Tilakkaa tietenkin kanava. Mä en kuitenkaan tätä sillä lailla, että mulla ei tule ajatuksia. Niin, näitä ratsumman asia oli kuulemma osain tää ympäri tuolla. Mutta noita sen näillä kaasta puuttuu vaikka. Tuolla noin panierin osat. Varmuuden vuoksi lukkoon. Jos joku eräjorma tulee yrittää pölliittää. Jaa, tää on tämmössä sitten. Juu. Täällähän tää vitsiä. Joo. Mitäs se on? Puhli. Mä oonhan tuolla. Meidän likakaivo on ihan täynnä. No sitten teidän likakaivo on täynnä. Mua ei nyt kiinnostaa, kun mä korjaan mun autoa. Mene töihin. Kyllä kai me saatais tää niinku... Tää vitsi... Joo. Melkein. Tätä on ollut kuulemma puskuri vaan puuttu, joka jossain tuo... Mitä tää auto niinku teki? Mulla on ihan pakko käyttää kyllä tällä hetkellä nyt nostamaan, että mä saan tää auto. Noin. Kai tässä puuttuu tankkia. Ei. Kilöt on. Akku tippu äsken, kun en tiedä mikä räjähdys siinä tuli. Kaljaa. Joo. Mikä näillä pääse pitkällä. Se on sun tarpeeksi voimaa, voisin mun heittää. Niin, mutta minnekä se toinen ovi sinkoutuu? Että tällä. Tää tapahtui niinku vaan joku iso räjähdys. Tuolla on toi teline tälle puhelimelle. Vois katsota tätä loppuun. Olis kans kiva tietää minnekään se lensi. Se ovi. Kiva, tää on nyt mennyt kauan... Vähän ruttuu. Huomista. Mikäs näin sitten? Pistetään tuo aika kiinni. Ei kauhea konna, mutta mitäs? Kukas?
Moi, meidän likakaivo oli. No sitten teidän likakaivo olisi täynnä muuta, mä viekin kasaan tätä mun auto. Kiinan moika. Ja sitä mä en kanskaan tiedä, että lähteekö tää päälle tää auto. Sekin on yksi mysteeri. Puhelin pitää aika kauheeta ääntä. Siis toi Mokia. Tuolta. Joo, mulla oli 14, piti ottaa 13. Tuolta. Voi voi, että mä en oo passut kaumaan. Mä en oo passut kaumaan. Hetkinen. Niin voisi mennä se toinen. Lokasuojakin on lentänyt. Ei saatana. Jumalauta. Kai mä joudun sit ottas. Tolla. Pitää kyllä oikottaa auto kans. On mulla hommat hanskassa. Vois nyt tällä hakea sen puskuri, mikä oli hukassa. Vois nyt ottaa silti ton puhelimen mukaan, että jos joku soittaa. Hommat hanskassa. Ja hanskat hukassa. Kello. Ton verta. Astiat kunnos. Astiat kunnos. Hommat hanskassa. Ja hanskat hukassa. Heippa! Mutta kaivoja kyllä satelee. Kyllä se rekka. Jos on tuossa ei tarvitse sen pidemmälle lähtien. No mikäs tuon onkaan? Miten varma onks toi puskuri? On se. Ottanut sekin vähän. Kato me ledipaari vielä oikein. Voihan rähmä. Ollaan hommat hanskassa. Ketä me meet tonne? Sitten tuossa. Jää tässä sitten kauhean lujaa. Pois. Pop.
No älä kysele. Ainoa mikä tuossa autossa on, enää varmaan suorana. Joo, varmaan tää on. Tuo ovi. Tai mikä on suorin. No mä ensi jaksoa varten oon etsinyt noin jo. Voisi nyt te soittaa. Terve vaan. No terve. Juu. Että eiköhän tää jakso vois ruveta olemaan tässä. Että me varmaan sitten nähdäänkin ensi jaksossa. Sois moro.